Sehän olisi kuulkaa pyöräilijöille lempparipäivä, eli New Bike Day. Meikäläiselle saapui uusi pyörä. Jos ette ole tarkasti seuranneet edellisiä jaksoja, niin ette vielä tiedä mikä se on. Ja saatatte ihmetellä, että mikä hiton pyörä saapuu 4 laatikossa. Yleensä ne tulee nätisti yhteen laatikkoon pakattuna. Ei pidätä teitä jännityksessä pidempään ja todetaan, että tämä on kuntopyörä. Tarkemmin sanottuna Swiftin Ride Smart Trainer pyörä. Vielä muutama kuukausi sitten meikäläinen olisi vannonut, että ihan taatusti en ole hankkimassa kuntopyörää. Toisinkin kuitenkin kävi. Ja jos tulee ensimmäisenä kysymyksenä tulee mieleen, että muuttuuko kanavan nimi nyt sitten pelkkää kärsimystä kanavaksi tai pelkkää paikallaan pyöräilyä, niin ei sentään. Ja ette ole ensimmäinen, joka näin vitsailee. Kootaan pyörä ja jutellaan sen jälkeen vähän lisää syistä, miksi tämmönen tuli hankittua. No, tässä tää Swiftin Ride nyt on. Kuten huomaatte, niin siinä ei ole eturengasta, siinä ei ole jarruja eikä vaihteita, eikä mitään muutakaan, mitä ei tarttis, kun pyöräillään tämmöisellä tietokoneohjatulla trainerilla. Mua rupesi kiinnostamaan suorituskyky pyörällä varmaan viime talvena, kun mä tein yhteistyötä Sami Martikaisen personal trainerin kanssa ja sitä kautta päädyin useampaan kuntotestiin pyörällä. Mutta en ollut siinä kohtaa kuitenkaan sitten vielä hyväksynyt, että
hankkisin kuntopyörää. Mulla on joskus kauan sitten ollut oma spinningpyörä. Mä myin sen, kun se ei oikein päätynyt käytetyksi. Mulla on ollut graveli. Mä myin sen joku aika sitten, koska aina kun mulla on mahdollisuus mennä ulos pyörällä, mä valitsen aina maastopyörän. Enkä usko, että se olisi tässä muuttumassa mihinkään. Mutta niin kuin mä tuossa Paloheinä-jaksossa jo kommentoin, niin kun mä menen metsään maastopyörän kanssa, niin en mä mene tekemään sinne peruskuntotreeniä tai mieti sen suuremmin mun sykealueita tai onko tää nyt paras tapa kehittää mun kuntoa ja jaksamista. Vaan mä menen valkkaa sinne jänniä ja hauskoja paikkoja, missä mä nautin pyöräilystä ja ulkonaolamisesta. Joten kun mä päädyin saamaan repeämän kierrukkaan tuossa muutama kuukausi sitten ja piti aloittaa kuntouttaa sitä, niin saman tien kun pystyin, niin mä siirryin mun kiipeilyhallin punttikselta löytyvälle wattbikelle, koska se, että saa vahvemmat reidet, vahvemmat pohkeet on paras tapa palautua polvivammoista. Ja sen lisäksi se, että jos haluaa edes pienet mahdollisuudet sille, että tommoset huonosti verenkiertoa tai aineenvaihduntaa sisältävät jutut koskaan korjaantuisi itsekseen, niin sinne pitäisi saada sitä aineenvaihduntaa ja siihen toi tasainen polkeminen on aika lailla paras työkalu. No se wattbike erosi peruskuntopyörästä sillä tavalla, että se oli myös täysin tietokoneohjattu. Eli mä saatoin tuosta kännykästä valkata itselleni, että tämän tyyppistä treeniä, intervalleja tällä kertaa tai endurance-treeniä tällä kertaa. Ja sitten se näytti siinä ruudulla, että nyt sun pitäisi tuottaa tämän verran poweria ja pitää kadenssi tässä tasossa ja niin edelleen. Ja tietyllä tapaa se oli kauhean suoraviivasta saada hyvinkin tarkoituksenmukaista treeniä sekä polvelle että polven omistajalle. No siitä ei sitten ollutkaan enää pitkä matka tulla Klaukkalan pyöräilyn porukan ylipuhumaksi. Terkkoja vaan Sallisen Juholle, joka riivasi mua suunnilleen päivittäin aiheesta. Swift on virtuaalimaailma ja tietokonepeli, jossa tämmöisellä kuntopyörällä pystyy hajamaan ympäriinsä, on se sitten Alpeilla tai Pariisissa tai jossain kuvitteellisessa maailmassa, mutta siellä on miljoonia muita, myös varmaan yli 30 Klaukkalan pyöräilyn tyyppiä aktiivisesti polkemassa ja sä voit ajaa kimppalenkkejä siellä, sä voit ajaa kilpailuja siellä tai sitten sä voit ajaa tommosia wattbiken tyyppisiä niin sanottuja workoutteja, eli niin kuin sen sijaan, että mietittäisiin, että mistä tämä polku menee, niin tehdään esimerkiksi intervalliharjoituksia tarkoituksella. Sitten kun piti miettiä, että hankkiiko trainerin, eli tämmöisen, joka vastaa siitä vastuksen tuottamisesta ja automaattisesta säätämisestä, eli tyyliin kun tuolla virtuaalimaailmassa polkee ylämäkeen, niin se vaihtaa sen raskaammalle ja alamäkeen, niin se vaihtaa sen kevyemmälle, eli se niin kuin matkii oikeata ajamista vaihtelevassa maastossa. Mutta sä voit joko hankkia tämmöisen trainerin ja lyödä sun jonkun gravelpyörän tai maantiepyörän tai whatever kiinni siihen. Mutta niin kuin mä sanoin, niin mä en ainakaan tällä hetkellä näe, että mä tarttisin gravelpyörää mihinkään. Jos ulkona on asiallinen keli ja mä pääsen ulos, niin mä menen lähimetsään tai bikeparkkiin. Ja jos sä otat gravelpyörän, niin sit sä joudut purkamaan siitä osia irti ja pesemään sen, jos sä viet sitä välillä ulos ajamaan ja sitten taas tuut tänne siinä, missä tää on melkein niin nätti, että tää on melkein sisustusesine, kun tässä ei ole mitään ylimääräistä. Hinta on 1 200 koko tästä jutusta, trainerista ja rungosta. Tiukkaa tekisi saada perus gravelipyörää ja traineria samaan hintaan. Ja siinä tosiaan väkisinkin hankkisi ison kasan osia, mitä mä en koe tarvitsevani. Mutta jos sua kiinnostaa tää
lähteä klapin kanssa kimppalenkille ja niin edelleen, jos sulta löytyy lähes melkein mikä vaan pyörä varastosta, joka sopisi esimerkiksi talven ajaksi muutettavaksi tämmöiseksi zombipyöräksi, niin sit sun ei tarvitse hankkia kuin esimerkiksi tommonen Wahoon Kickercore, mikä tää on tää traineri. Ja saat valmis virtuaaliajeluille. Jos teillä on kyssäreitä aiheesta, niin pistäkää niitä kommentteihin. En usko, että tarvitsee pelätä, että tämä kanava muuttuisi miksikään virtuaalipyöräilykanavaksi, mutta ehkä me joku kuntotreeni rääkki meikäläinen kärsimässä tai joku kisa sinne jossain vaiheessa saatetaan johonkin jaksoon laittaa. Tämä kuitenkin oli niin sanottu New Bike Day -jakso. Kiitos kun katsoit tänne asti ja me nähdään taas ensi kerralla.